Joo, eli saattaa olla vähän tuota pimeitä nämä videot. Edellisessä ei näkynyt tai edellisessä kahdessa näkynyt muuta kuin mustaa, mutta se johtui siitä, että ei jaksanut laittaa valoja päälle. Eihän sinä nyt V-logissa valoja välttämättä tarvitse. Vai tarviiko? Kummatkaan tarvii valoja. Tai jos niin, no mikä tekee hyvän V-login? Laatu. Laatuahan tämä on. Paskaa sellaista.